Thaimaan viidakossa. Kaksi todella rintavaa joukkuetta. I'm pretty, I'm hot, I'm everything you're not. But skidadu, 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 skidadu. Sekä Niko Saarinen. Bummit! Tarvitaan! Me ollaan viidakossa! Me ollaan vittu viidakossa, tajuutteeks? Me ollaan täällä ihan luonnon ehdoilla, luonnon katveessa vai kitveessä. Me vaan syödään jotain ruohaa. Me ollaan vittu viidakossa! Me ollaan viidakossa! Nämä kaksi joukkuetta kilpailevat jälleen rahasummasta, josta jää verottajan jälkeen käteen noin 200 euroa sekä majoituksesta luksus blää blää, ketä kiinnostaa leidillä. Juo! Mä inhaan lämmin skumppaa! Juhuu! Juo! Yes! Juo! Joukkueet kilpailevat myös jonkin sortin luksuspalkinnoista, mitä ilman kukaan prinsessa ei selviä kahta kuvausviikkoa. Siis mikä toi on? Siis onko tää puhelin? Ai niin, voitettiin se kisa, että me voidaan soittaa himaa. Apa, mä en ainakaan muista mun omia numeroit, kun on mun iPhoneissa. Ja sitä paitsi se joku Samsung, en mä saa käyttää tota. Tää on taikkupuhelin. Tässä on kyllä samat numerot kuin Suomen puhelimessa. En mä ymmärrä tuota. Mikä toi on, missä on 2-0 tällä? Oota, mä mietin. Mä voin ehkä ymmärtää, kun mä oon aasialainen. Tämä on Viidakon jätökset 2. Tässä osassa kertaamme kaiken sen, mikä oli mielenkiintoista tässä petyperoksidisilikoonipimpojen kisassa. Ja pimpojen pimpoksi nousi tietysti kukas muu kuin Niko Saarinen. Tajutteks te, ämmät, et me ollaan viidakossa? Me ollaan viidakossa, kuuletteks te? Te mun jätket, ootte siinä toisessa joukkueessa, ketä mä vihaan just sen takia, että ootte siinä toisessa joukkueessa. Mut jos mä olisin teidän joukkueessa, mä vihaisin näet ämmiä. Niin tajutteks te, että me ollaan viidakossa? Me ollaan viidakossa SubTVn armoilla! Kakkoskauden yllättävin kaunotar oli rääväsuinen chat-juontaja Katri. Apua! Saiskohan tähän oksalle meidän seksikeinon kiinni? Mä oon vaan sen mielessä koko ajan. Mä oon ihan törkeä! Äiti sanoi mulle ennen kuin mä lähdin niin neuvoksi, että älä pasko housuihis ja vaikka ne tois sun eteen sian kyrpää, niin syöt sen. Mutta äiti ei tiedäkään, että mulla on nytkin paskat housuis ja itse asiassa sian kyrpää on mun suurinta herkkua. Mä voitan tän! Kauden suurimmaksi pettymykseksi osoittautui reality-tähti Minna Sara, jonka ainut viihde oli jatkuvat selitykset pummien jatkuvalle häviölle. Antakaa satana selkeät ohjeita! Näillä pinkeillä parpeilla ja minkälaista yhteishenkeä? Eikä ne osaa yhtään mitään. Nää on ollut kaikki tällaisia tuuritehtäviä. No tietysti ei voida mitään! Sinotte huonoja. Mä oikeesti odotan, että tuli semmonen tehtävä, missä niinku vaadittais jotain sellaista, mitä niinku meitsi osaa. Mitä meitsi osais tehdä, et voitettais oikeesti. Mä haluaisin sellaisen tehtävän, kun mä en oikeesti jaksa koko ajan selitellä sitä, että miksi meidän joukko ei voita. Toinen joukkueista onnistui tällä kaudella hankaamaan positiivisuudellaan toisen joukkueen vastakarvaan niin kovaa, että se leimahti usein tuleen. Hei, kuka haluaa olla mun strippitanko? Minä! Tänään on ne päivä, ei ole että häivä. On tänään on ne päivä, ja onnellinen arvo! Vittu, mä oon raskaita! Siis toi pinkki joukkue, niitten ne titun tyhmät kannustuslaulut. Mä voisin repiä sen Susanna Indreinin naaman. Ne se huuli täyttää, että mä voisin purra niitä. Mä siis kituttaa, mä siis ihan palaneitakin, niitä naamat ihan
punaisia ja sit niillä on ne pitun possun punaiset paalepitu pinkit värit pinkit pinkit. Mä menee niin hermo, ja sit me vielä hävitään niille koko ajan. Mut se tekee meistä parempia ihmisiä, koska me kestetään tää luonnon armoilla. Kun ne on tämmösiä vitun parpeja. Et ne vaan se lyksis leirissä. Jos ne ois mun parpeja, niin mä leikkasin niitten tukat pois. Koska niinku pienenä mä opin, niin parpeen tukat ei kasva takaisin. Kauden mahtavimman meltdownin jonkun tyhjänpäiväisen kisahävion jälkeen koki tietysti Niko. Mikästi nyt mä päätän, että mä kilahdan. Mä päätän nyt. Onks kamerat päällä? Nyt mä oikeesti kilahdan. Onks täällä jotain viinilaseja? Nyt mä kilahdan. Mä en oikein tiedä, mistä mä kilahdan, mutta jostain mä vaan kilahdan. Niin mitä vittua te teette täällä? Tää pitäis olla 10 julkista. Vittu mä ihan never heard teistä. Kuka vittu säkin oot? Sä oot mun joukkuet, mä en tiiä. Mikä vittu mirmarella sä oot vittu tuosta perseestä? Laita housus kiinni vittu jakorasiaa. Mun sisterit! Vittu mä oon never heard sustakin. Katri, mä oon ollut sukas chatis töissä. Vittu mä oon ihan vittu never heard susta. Mä oon ihan never heard susta, Katri! Mä oon ihan never heard! Ja mä vihaan sua! Mulla menee nyt Mä en vittu tämmösen lehmäkaulun missä! Mä en never heard susta! Oliks hyvä? Saitteks tän nauhalle? Se on hyvä. Aito. Joo. Mä menet Minna Karajokille. Kauden yllättäjäksi osoittautui herkkääkin herkempi BB-kisaaja Leina. Mä pelkään vettä tosi paljon. Apua mä hukun! Apua! Apua jos mä hukun! Niin mä unohdin, nää mun melonithan kelluu. Nää on kyllä hyvät pelastusliivit. Paras hankinta. Mä en voi syödä niinku mitään oksettavaa. Saanko siis kysyä, et mitä tässä on? Se on pirtelö, missä on rotahäntiä, sian silmäripsiä, torkan paskaa ja puolukkaa. Hyvä Leina! Mä nyt inhoan puolukkaa. Leina! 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 Kyllä se kun kaikkensa niinku antaa jo. Mieleen sen kaiken ja jopa sen puolukan. Kyllä se vähän sapettaa. Nänne jalkaa sen tuoda kun mä itkin. Suurin kysymysmerkki kuitenkin tällä Viidakon jätökset kaudella oli näyttelijätär Susanna Indreen. Täällä Viidakossa. Ihana Viidakko. Tämä mystisyyden mekka. Kun mä pääsen täältä Viidakosta pois, niin mä aion tunkea itseni joka paikkaan, erityisesti Jalliksen luoksen jatkoille aamukuudelta viiden viinipullon jälkeen, mutta splashiin hymyyn joka puolelle mä aion kuule laittaa itten. Mä laitan elämän risaseksi, kun kuule kaksikymppinen pikkulikka. Sitä nuoruuttahan mulla ei koskaan ollut, kun mä käytin parhaat päiväni salatuissa elämissä, mutta nyt Susanna laittaa kuule risaseksi. Ai. Mutta kun lennetään täältä takas Suomeen, niin voisiko saada liput Tallinnaan, niin voisi käydä laittaa uudet satsit tänne. Tänne näin. Että nää huulet on törssä. Että nää on törssä. Että nää on törhuulisuus.